No niin, marjesta vaan kaikille sois. Allu ja läskit on me täällä ja... Niin, tänään juodaan ees. Tänään vedetään 1v1 hittenissä. Mulla on vai saatana. Tume. Hei, no niin, Allu, missä sä oot? Haistakaa poikkärinä paskaa. Joo, tume. Ei Tume saa mitään aikaa. Mist? Allu vaan turvas. Mä vois sanoa, kun Tumeis. Ai, sinne meni. Ai. No, hei, mä oon turvas. Ai. Niin. Mistä mä pystyn puhumaan? Tuosta. Mistä mä pystyn? Jeje, zukeblie. Jeje, zukeblie. Toi oikeesti kuulostaa jotain venäjälle. Good buddy, my boy. Good buddy, my boy. What a duke in the beat. What a duke in the beat. Meh. Jeje. Tuka sulta täältä. Voinko mennä tähän? Me ollaan kyykistä siinä. Ui vittu, näytä lentää! Mennyri! Oi. Mistä voit... Mistä toi heittää tynnyreitä? Ai. Ui vittu, se on tos! Tume! Ei! Ja vittu katsomaan, kun Tumer... Tuntun ruumis vaan räjähtää tos. Saatana, saatana. Oro. Hei! Allu, mene toho... Ui vittu, se on tos! Voi vitun Allu! Se oli... Ei! Se oli siin edes. Älkää jättäkö mua. Mitä helvettiä? Ananas kuoli. Roope! No ei! Nyt juostaan! Mä voitan tän. No niin, siihen meni raatokka. No niin, mutta jos mä sanon missä mä oon, niin haluaa sen. I'm coming. Kes. Mä oon kodin mun kafani kuulua. Tapa aika tää kiirilainen. Jee, kurva. Se on G-stä niitä ääniä. Joo. Mitä sä spreidat sinne? Heitit sen kun digin sinne. Vittu. Tää. Mitä? Voi tossa. Tää vahinko spreijas tänne joku vitu perseen. Mistä napetta? Jostain G-stä. Kun mä sieltä tulee. Ui vitun naatti! Ei! Mä näin Allu. Mä näin Allu. Ratikka, sä oot niin kuollu. Sä oot niin kuollu! Se meni tässä. Niin meni. Rims. Rims. Se meni. Se on sun takana. Ei kerennyt. I will wreck you all. Wreck 100% pussy. Miten tää taas meni tähän? Let's drink vodka. Hallo. Let's drink vodka. Vodka good. Yeah, vodka. Very good. Kato näin päästä, niin mä blokin, niin... Tuleeks Allu tuot ventistä? Tulee. Vittu mikä paikka teillä. Mä näin kun toi lattia vaan räjähtää jossi. Mä olin silleen, hetkinen, mitäs tuot tulee? Ei, mun piti vaan hypätä siitä ja mennä saman tien takas. Kohta admini suuttuu. Ei, mä sain bännit. Oli vörtti.